filosofi ja tietokirjailija Frank Martela. Mikä olisi ensimmäinen askel myötätunnon lisääntymiseen suomalaisilla työpaikoilla? Uskon, että se on luottamuksen lisääminen eri, niin kuin, eri työntekijäryhmien välillä, että esimiehistä ja alaisten tai eri yksiköiden välillä. Että ihmisten helppo tuntee myötätuntoa niitä ihmisiä kuin sitä omaa ryhmäänsä kohtaan. Mutta ongelma on se, että miten tuntee myötätuntoa sitä ryhmää kohtaan, joka ei ole se oma ryhmä. Ja sen takia tavallaan, että mitä jyrkempiä kuiluja meillä on tavallaan esimerkiksi niin kuin tavan duunareiden ja esimiesten välillä, niin sitä vaikeampi sitä, niin sitä keskinäistä myötätuntoa tuntea siinä tilanteessa. Että tämmöinen kuilujen ja erilaisten hierarkioiden purkaminen olisi varmaan aika tärkeää, että pystyttäisiin tuntea sitä myötätuntoa myös sen, niin kuin laajemmin keskenään. Entä mitä myötätunnon lisääntyminen voisi tuoda mukanaan tullessaan? No siis ensinnäkin tämä on se, että se lisää semmoista niin inhimillisyyttä siellä työpaikalla, että pystyttäisiin kohtaamaan toinen toisemme ihmisenä, joka on varmasti hyvä niin jokaisen osapuolen sille omalle hyvinvoinnille ja sille, että pystyy myös tuomaan sen työpaikalle myös niitä vähän negatiivisempia piirteitä ja ongelmaisempia asioita. Mutta samaan aikaan totta kai sillä on myös, että kun meillä on myötätuntoisempi työyhteisö, se on sellainen turvallisempi ilmapiiri, ihmiset uskotaan ilmaista itseään paremmin, niin se myös se tiedonkulku paranee, joka taas on se taas ihan tämmöisessä nykyisessä tietoyhteiskunnassa hyvin keskeistä sen innovatiivisuuden kannalta. Eli siinä myös uskon, että se on sekä inhimillistä että hyvinvointia tuottavaa tavallisille työntekijöille, mutta samaan aikaan sillä on myös ihan silleen mahdollisuus parantaa sitä yrityksen tai organisaation innovatiivisuutta ja kilpailukykyä. Kiitos. Kiitos.